Tervepä terve. F1-kausi 2015 starttaa virallisesti vasta reilun kuukauden päästä Australian osakilpailulla, mutta tällä viikolla Espanjan Jerezissä käytiin jo ensimmäiset viralliset talvitestit. Ja niinpä ajattelin, että tässä kohtaa olisi hyvä tehdä tämmöinen pieni ennakkokatsaus jo tulevaan kauteen ja vähän käydä läpi, että mitä testeissä tapahtui. Ja tietenkin tälleen asiaan kuuluvasti kaikilla varustuksilla tässä ihan niin kuin varikkomuurilla oltaisiin. Elikkä, mitä jäi käteen 4 päivän Jerezin testeistä? Tälle kaudelle mukaan ilmoittautuneista talleista Jerezissä oli paikalla Force India lukuun ottamatta kaikki, joskin Lotus pääsi aloittamaan testit vasta sitten toisena päivänä, kun saivat autonsa sinne paikalle. Kaikkien katseet tietenkin kohdistui heti ekana päivänä jo luonnollisesti siihen, että pystyykö Mercedes-talli jatkamaan sitä, mihin viime kauden päätteeksi jäivät, eli varsin ylivoimasta menoa muihin nähden. Ja hyvältähän meno näytti, välillä jopa niin varma ja vahvan oloiselta, että Niki Laudaakin nähtävästi alkoi touhun seuraaminen jo kyllästyttämään jossain määrin. Vaikka Mersut ei lopulta saanut kirjattua itselleen testien nopeampia kierrosaikoja, niin kierrosmäärissä talli oli kuitenkin alusta asti ihan omilla lukemillaan. Koko testien aikana Mersulle kertyi kierroksia yli 500, kun mikään muun talli ei päässyt edes 400 kierrokseen. Eli Mersun autot vaikutti varsin luotettavilta, vaikka pikkuvikoja niihinkin tietenkin välillä ilmaantui. Suomalaisittain kiinnostus testeissä tietenkin kohdistui Ferrariin ja Williamsiin, ja Ferrarin ehkä vielä erityisesti, koska tallin viime kausihan oli melkoinen pohjanoteraus, eikä Kimi päässyt missään vaiheessa kauden aikana auton kanssa oikein sinuksi. Mutta tällä hetkellä tallin meno näyttää jo huomattavasti paremmalta kuin mitä viime kaudella. Ensimmäisten testien kierrosajoista ei tietenkään koskaan voi kovin varmoja johtopäätöksiä vetää, mutta kyllä se nyt jonkinlaisen positiivisen signaalin antaa, että Ferrari-kuljettajat oli tasaisen nopeita kaikkina 4:nä päivänä ja kellotti lopulta selvästi testien nopeimmat kierrosajat. Ja kun tähän vielä lisätään se, että testit sujuu ilman suurempia ongelmia, niin eipä ihme, että Kimikin suorastaan ylisti tallin työskentelyä testien päätettyä. Tämä on ihan hyvä, ei kaksi päivää. Ja huomionarvosta oli myös se, että Ferrarin moottoreita käyttävä Sauber oli samoin hyvässä vauhdissa. Välillä ehkä vähän liiankin vauhdikkaassa menossa. Mutta joka tapauksessa niin moottoripuolella Ferrari näyttää petranneen melkoisesti viime vuodesta, mutta edelleen nämä oli vasta ne ekat testit, eli paljon voi vielä muuttua ennen kuin kauden eka kisa tulee eteen. Williams puolestaan onnistui pysyttelemään testien aikana jotenkin hieman siellä taustalla kaikesta tohinasta ja pöhinästä, vaikka ihan hyvää ja tasasta suoritusta tekikin kuitenkin kaikki 4 päivää. Ei mitään suurta ja mullistavaa, mutta ei suurempia ongelmiakaan. Eli silleen varmalla, vakuuttavalla tavalla jatkuvat kuin mitä viime kaudellakin, eli Valtteri voi varmaankin ihan hyvillä mielin jatkaa kauteen valmistautumista näiden ekojen testien jälkeen. Kolmas semmoinen isompi kiinnostuksen kohde testeissä oli varmastikin McLarenin ja Hondan tälle kaudelle alkanut yhteistyö. Edellisen kerran, kun Honda tuli McLarenin moottorin toimittajaksi 25 vuotta sitten, niin tallihan voitti sillä kaudella käytännössä kaiken mahdollisen ja aivan ylivoimaisesti. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että ihan yhtä loistelijasta yhteistä taivalta ei taida olla kuitenkaan tiedossa. Tallilla oli valtavasti isompia ja pienempiä ongelmia ja sai koko testien aikana kasaan vain alle 80 kierrosta, jota ei kovin hyvänä saavutuksena voida pitää, kun muistetaan se Mersun 500 kierrosta. Tallin puolelta tietenkin oltiin toki sitä mieltä, että ongelmia kyllä oli, mutta kaikki oli ihan pikkujuttuja ja kyllä tästä parannetaan, mutta kyllähän tuollainen testiesitys ekalla kerralla niin väkisinkin veti Hondan edustajienkin ilmeet välillä hieman mietteliäksi. No muista talleista ei nyt mitään ihmeempää sanottavaa tule mieleen. Lotus sai ekan testipäivän missaamisen jälkeen ihan mukavasti kierroksia kasaan, ja kuljettajat vaikutti tyytyväisiltä muun muassa siihen, että talli vaihtoi Mersun moottoriin täksi kaudeksi. Ja Red Bullilla puolestaan tuntuu olevan vähän samanlaisia ongelmia kuin viime vuonnakin ekossa testeissä, kun sitten taas tallin niin sanottu pikkuveli Toro Rosson meno näytti ihan mukavalta, joskaan ei tietenkään kierrosajossa ihan kärkipäähän päässyt. Mutta niin kuin sanottu, niin kierrosajoilla ei muutenkaan tässä vaiheessa ole vielä kovin suurta painoarvoa, tai ainakaan niille kannattaa sellaista laittaa. Kaikille talleille on kuitenkin tässä vaiheessa tärkeämpää saada autolle paljon kilometrejä alle ja sitä kautta päästä testaamaan kaikkia uusia osia. Eli sellainen oli meininki Jerezissä 4 päivän ajan. Seuraavat testit alkaa tarkalleen 2 viikon päästä Barcelonassa, ja siihen mennessä tallit on ehtinyt kehittää autojen taas reippaasti eteenpäin, eli palataan 2 viikon päästä asiaan ja katsotaan, miltä tilanne näyttää silloin. Terve!